katsomaan juhlallisuuksia. Legendaarinen Lukon huoltaja Seppo Hurme on torstai-illan juhlakalu. Hyvät naiset ja herrat, toivotetaan tervetulleeksi ihan juhlakalu Seppo Hurme! Helenan puhelinlangat laulaa. Heippa rakas isäpappa. Heippa rakas isäpappa. Oot sä kyllä ollut hurja kaveri, kun sä oot jaksanut olla näin monta vuosikymmentä mukana näissä Lukon kuvioissa ja etenkin tässä isossa lukkoperheessä mukana. Ja sitä on ollut äärimmäisen hieno seurata. Sitä sun pitkää matkaa, kun sä oot ollut nämä vuosikymmenet mukana. Ja ennen kaikkea ihailla sitä valtavaa sinikeltaista sydäntä, mikä sulla on. Et se näkyy ja kuuluu ja se on sulle niinku valtavan tärkeä juttu ollut aina. Ja se, että vaikka sun nyt askeleet ehkä siirtyy vähän toisaalle, vähän sivumalle, niin se sun sinikeltaisuus, se jatkuu ja Lukko on ikuisesti aina siellä sun sydämessä. Ei tässä voi muut sanoa kuin kiittää sua, että sä oot jaksanut tätä ja toki sitä koko yhteisöä, missä oot ollut mukana niitä kaikki muita ihmisiä. Hienon matkan oot läpikäynyt ja elämä jatkuu ja Lukko jatkaa matkaa ja toivotaan, että kevät tulee mestaruus vielä toisen kerran ja voitto kotiin. Kaikkea hyvää sulle ja tsemppiä kovasti. Joo, mä olen todella onnekas ollut tässä jääkiekkouudessa. Niin kun 50 vuotta takaperin nuorena liigapojan poikana tulin jäähallille ja ihmettelemään sitä liigapelaamista ja harjoittelemista. Ja ihan niitä aikoja niin sain sitten Sepon huoltajakseni. 15 ensimmäistä vuotta Seppo oli siinä vahvasti joukkueen huollossa ja maailmahan oli silloin hyvin erilainen. Että sitä taikatemppuja jouduttiin vähän päivittäin tekemään. Varusteet oli vähän erilaisia. Ja no se 15 vuoden jälkeen hetken päästä oltiin toisessa ruudussa. Mä olin valmennustehtävissä kakkosvalmentajana Vaklaus Ykoran kanssa 1993-1995 ja sitten siellä oli Pentti Matikainen oli se loppuajan, kun mä olin valmennustehtävissä. Niin se voi niin ihan todella sanoa, että esimerkiksi nämä kaksi herraa, niin ne arvostivat kaikkiakin kyllä liigayhteisössä olevia työntekijöitä, mutta kaiken eniten huoltajia ja varsinkin Seppoa. Hieno ura, onnittelen siitä urasta ja tietysti myöskin hyvin lähipäivinä tulevassa merkkipäivässä. Onnea Sepi! Sepistä on niin paljon hyviä muistoja, mutta onnittelen Sepiä 47 vuodesta ja sanoisiko näin, että oikein hyviä eläkepäiviä. Semmoinen tarina tulee mestaruuden jälkeinen aamu, niin soittelin mestarille, niin oli kuulemma just nurmikon leikannut. Mä totesin, että harva äijä pystyy siihen, mutta Sepi oli pystynyt. En tiedä, oliko Matti ollut haravoimassa, en ole ihan varma. Yli 2500 peliä liigassa. Satoja harjoituspelejä. Kymmeniä CHL- ja EHL-otteluita. Kaikki pitsiturnaukset. Kaikki Lukon liigamitallit.
on vain yksi, Seppo Hurme. Vuodesta 1971 Rauman Lukon huoltajana ensin muutama kausi A-junnuissa ja sen jälkeen 52. kausi liigajoukkueen huoltajana huhtikuussa täyteen 80 vuotta ja edelleen todella vahvana painaa Seppo Hurme, joten todella todella ansaitut seremoniat Seppo Hurmeen kunniaksi ja muun muassa yksityiskohtana kaikki pitsiturnaukset Lukon huoltajana. Siinä on aika paljon nähty myöskin pitsiturnauksia ja kaikki mitalit Lukon seurahistoriassa tässä myöskin voitettuna 70-luvulta lähtien.